Ajattelin puhua teille tänään lääkärin elämän nurjemmista puolista, eli virheiden käsittelystä. Virheitä tapahtuu kaikille, mutta se on valitettavaa, että tässä meidän ammatissa niin virheet saattaa olla vähän vakavampia kuin jossain muissa ammattiryhmissä. Ihan ekana, jos joku virhe tapahtuu, niin eka askel, mikä on yksinkertainen askel, on myöntää, että tässä on tapahtunut virhe. Ensin itselleen, sitten myös potilaalle ja omaisille. Sen jälkeen kannattaa ottaa vastuu siitä omasta virheestä, oli tapahtunut mitä tahansa. Kukaan ei ole täydellinen. Virheitä tapahtuu niin vasta-alkaille, konsulteille, ylilääkärille, erikoislääkärille. Ei kato aikaa eikä paikkaa välttämättä. Yleensä kun virhe tapahtuu, niin siihen on jo edeltävästi ollut monta askelta, missä sitä olisi voinut korjata. Yleensä se ei ole se yksi lääkäri tai yksi sairaanhoitaja, joka on sen niin sanotusti virheen aiheuttanut. Ja kannattaa aina muistaa, että kollegoille voi puhua näistä. Ja sitten siinä potilas- ja omaiskontaktissa muistuttaa heitä, että he voi käsitellä tätä asiaa potilasasiamiehen kanssa ja saada sitä asiaa sillä tavoin eteenpäin. Virheitä sattuu kaikille. Pääasia, että niistä ottaa vastuun ja oppii.